Jumala. Perkele, kun tuoli oli jätetty keskelle lattia. Janottaa. Janottaa nyt perkeleesti. Vai hemmet on nyt. Ei, kun mä myöhästyin kaikista busseista. Mutta klokki niin kello. Miss Skandinavia, Susan Olson, otettiin koekuvaukseen. Missi ei osannut suomea, mutta näytellä piti improvisoiden. Suomalainen aviomies on viipynyt jossain aamuun asti. Suomalainen ihminen, niin suomalainen mies, niin se on maailman paras. Kato, kun mä kuitenkin sulla rakastan. Mä rakastan sua hirveä. Nyt sulla on jostain siitä äärellä ja tänne, kun on ventä. Ei, älä nyt viitti, kato ihan lapsellisia puhua, kun mä... Yritän, kato, mäkin panen Sven, jag ska sitta här, jag ska sköta ditt förbannade hem jämt. Och du ska vara ute och ha skoj på nätterna och så... Eikö sä voi nyt rauhoittua ja istuutua? Se för jävligt ut. Kaikkea helvettiä sitä tulee juotua. Jag ska sitta här hela dagen, jag ska ta hand om allting. Anna, du ska anna mulle kahvia kanssa. Pilistä. Vad har du gjort? Nyt on semmonen juttu, että minä menen nukkumaan. Hae mun pyjama. Ja Ville pyjama. Haan, niin rahaa. Ei ota, rakas Anna, anteeksi. Sinä ota, unohdetaan koko juttu. Tää, mä oon niin kauhean väsynyt. Mä oon huono ihminen. Anna, anteeksi, rakas. Suudellaan, unohdetaan koko juttu. Suudellaan nyt, niin kuin sovinnon meriksi. Kato, en minä mu... Mä en muistele pahalla huomenna, vaikka sä löit mua. Mutta anna mulle anteeksi. Anna mulle anteeksi. Anna mulle anteeksi. Anna mulle anteeksi. Ai, että ruotsalainen nainen on ihanaa. Mä oon tehnyt pahaani monille. Anna mulle anteeksi. Suudellaan sovinnon merkiksi. Ihaillaan ja kunnioitetaan taas toisiamme. Tuistu mun syliin. Tuu tähän. Tuistu mun syliin. Minkäs takia sä muuten löit mua äsken? Se ei kerta kaikkiaan sovi. Sä venit mua poski. Mitä pahaa mä oon sulle tehnyt? Tommosen ihmisen kanssa mihinkä nukkumaan lähe. Pärkele. Sillä on mennyt maailmamallille. Toinen tulee, saatana, ihan sekapäisenä kotiin. Mitään muuta tehdä kuin hakataan ja... Tack så mycket.